Hei taas! Nyt ollaan Savonlinnaan kuuluvalla Punkaharjun harjualueella kauniissa pakkassäässä noin 15 pakkasastetta. Ja tämä harjualueen pää, itäinen pää, lähestyy Punkasalmen keskustaa. Laatuiset tienäkymät. Aiemmin vielä 60-70-lukujen vaiheessa tämä tie oli Savonlinnasta ainoa maantie, jota pitkin autoliikenne silloin pääsi. Lappeenrantaan, etelään ja pohjoiseen päin, Kiteelle ja Joensuuhun ja aina siitä ylös. Sitten niin varsinaisen pyörillä kulkevan liikenteen on korvannut vasemmalla oleva valtatie. Sekin on säästänyt paljon tätä luonnon kaunista harjumaisemaa. Ja nyt saavummekin kyseiselle tielle. Ja kyltissä edessä on Savonlinnaan 33 kilometriä. Edessä on Puruveden isoja vesistöjä. Puruvesihan on kuuluisa muikuistaan ja hyvistä kalastusmahdollisuuksista. Tässä tämä pieni pätkä kappale kauneinta Suomen luontoa. Ja muistakaahan tykätä ja tilata YouTube-kanavamme Kisaan Finland. Eli painaa tilaa, subscribe-nappia. Kiitos teille, hei hei!